Limingan vanhan apteekintalon pihalla saa maalata ja ilmaista itseään. Taidekoulun valtaavan talon taideryntäyksessä Linnukan koulun oppilaat tutustuivat taidekoulun opiskelijoiden johdolla ilmaisuvapauteen. Tapahtumassa maalattu lada sekä taulut ja kyltit ovat nähtävillä talossa koko valtauksen ajan. Tapahtumalla halutaan nostaa esiin lasten ja nuorten oikeutta harrastusmahdollisuuksiin. Lapsilla ja nuorilla ja miksei aikuisillakin ole tarve muokata omaa ympäristöä. Saa kirjoittaa omia mielipiteitään johonkin ja muuta. Niin nyt se on luvallista. Tuolla on talo täynnä vessoja, jossa on tussit. Ja nyt vessaan pitää kirjoittaa. Auton kylkeen saa kirjoittaa tai maalata. Että tavallaan halutaan antaa lapsillekin mahdollisuus toimia täällä ympäristössä. Niin voisin kuvitella, että sitten kun nämä lapset on murrosikäisiä, niin se sääntöjen rikkominen ei ole niin radikaalia kuin se tahtoo olla.